Terveisiä Lapista, pohjoinen luonto maahanmuuttajien kotoutumisessa hankkeesta. Laura Jokela projektipäällikkönä hankkeessa ja Leena Välimaa, minä ammattikorkeakoulutettuna asiantuntijana tässä hankkeessa. ESR on mahdollistanut meille tämän hankkeen toteutumisen ja olemme olleet erittäin tyytyväisiä maahanmuuttajien osallistumiseen ja osallisuuteen, mitä tähän mennessä olemme tehneet. Hyödynnämme pohjoista luontoa, kotoutumisen tukea ja vahvistamme maahanmuuttajien osallisuutta tässä hankkeessa. Leena on ollut mukana hyvin monessa ryhmässä, eli ryhmiä meillä on ollut Rovaniemeltä, Kemistä, Ranualta ja Sodankylästä. Jos muutamalla sanalla kertoisin, miten se Ranualla ryhmä on toiminut? Joo, Ranualla meillä oli sen 14 nuoren afgaanin ryhmä ja he käynnistimme niin kysyimme ja kartoitimme millaisia toiveita nuorilla on luontoaktiviteettien ja luonnossa liittyvään tekemiseen ja sen pohjalta me sitten työpajoja viime talven aikana tuossa tammikuun aikana pidimme ja me kävimme lumikeikkäilemässä ja sitten kävimme tutustumassa paikallisiin luonto- ja retkeilykohteisiin ja patikoimassa ja sitten keskeistä oikeastaan heillä oli siinä toiminnassa, että he ottivat valokuvia siitä sellaisista luontokohteista ja asioista, mitkä heille oli mielenkiintoisia ja sillä tavalla meillä on täällä myös valokuvanäyttely, jossa voi sitten nähdä sitten joitakin poikien ottamia valokuvia meidän luontokokemuksista. Jatkamme toimintaa tänä vuonna. Siinä on Rovaniemellä ryhmä ja Kemissä ryhmä ja jatkamme myös vertaisryhmän toimintaa luontosuunnittelujen jälkeen ja ensi vuonna vielä perustamme useampia ryhmiä.